Niinkö? Tuliko sä siihen myöhässä siihen? Niin, siis mä ihmettelin, että muut oli siis silloin karttaruudussa. Ja sitten mä tajusin, että mä pääsen itse sinne painamalla OK. Okei. Okay. Niin semmonen oli outo juttu tässä, jos nyt yrittää jatkossa tutkia, mikä tää ongelma on. Oli kyllä erikoinen. Lähtisiköhän nyt? Ootellaan sitä SMF ihan briefiä sitä. No, niin, mä pistän eteenpäin. Nyt tuli radiotkin, päätää toimia. Tässä on radion piihtaus. Mulla ei ole radiota, niin mä pysyn sitten sun mukana. Okei. Okay. Ja taktistakin vihollinen hämmentyy. Mitä se ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, kymppi, Mars liikkeelle. Jonossa koko joukkue sinne vaihe ykkösen. Seurataan tätä ykkösen. Oh,
OK, laulataan. Tuo oikealla näkyy. Me tullaan lääkintämiehen kanssa. Lokkikaa se Eastin sinne kokonaan. Kakkonen hyökkää kohta siihen Arille ja... No niin, tukekaa siinä kaikkia ryhmiä. Mikä tilanne?
Sää laimari. Oikein. Paina mun jalkaa. Jos te otatte vähän taaksepäin vestiin irti, niin te voitte varmaan nähdä mistä paremmin se... ne viholliset sinne mäen päälle. Sopin. Syyttä. Kakkonen kymppi. Tarkastan sun verenpaino. Ilmoituksia. Se oli ihan ok. Mä tipahdin vaan. Vihollisen partionjohtaja Nordista se kiveen takana tähyttää tänne. Valmis. Tulee jo. Suojaa. Joo. Kumpi jalka? Vasen. Hyvä. Kolmonen kymppi. Minnes nyt lähettiin? Ilmoituksia. Tuolla kaksen. Kunnossa. Kiitos. Hei, ykkönen, heti kun pystytte kävelemään, niin etelään. Southwestiin irti 100 metriä ja uudet asemat sinne. Vihollista kohti. Otan irti. Suojaan. Sammutan eteen. Onko Miksu kunnossa? Kunnossa. Mennään. Mennään. Missähän se on? En tiedä. Onko se ykkösen RJ täällä? Ampuu muuten aika hanakasti tuolta vihollista. Lännes Skyline on omia Skylinea, mutta niitten itäpuolella on savuissa vihollista. Joo. Eli tuolla kymmenen vihollinen. Juu, vihollinen on savuissa vasemmalle alaan mennessä. Eikö se omia tuolla, joo. Mihin osaatte? No niin, selvä, eli vihollista on pelkästään tossa. Niin, siitä savusta vasemmalle kaksi vihollista enää, ei muuta. Niin, tossa noin. Juuri. Joo. Joo. Yksi jätkä tossa. Ei pitäisi kovin tarkkaan se tuli enää. Löytyykö te mitään aseita? Nyt rupee hei noi luot meidän tulen kimmokkeet rupee menee sinne omien päin. Joo, sillä on omia kannassa. No niin tuli seis, ne putsas ne nyt. Ykkönen, suorittakaa se oma vaihe kakkonen. Tässä on kolmonen. Joo. Ykkönen tulee kymppi. Vasemmalta, northeast vihollista. Nyt suorittakaa se oma vaihe kakkonen. Siinä on nähty.
vihollinen jäljellä. Siis vestin vihollinen tuhottu. Unohtakaa nyt se iistin vihollinen kolmonen. Ei kun kakkonen hoita. Korjaa kolme. Miksu mennään sinne rakennukseen? Tulos. Heti kun pääset siitä sen iistin vihollisen iljettyä, niin suorittaa paikka kaksi. Siellä on jotain hyödyllisiä aseita, niin nappaa ne kantoon. Ja muuten miehi tässä, odota muut tässä linjaa, ilmoita kun oot siinä. Kakkonen kyppi. Miksi tässä on PK-ta kanssa? Joo. Kakkonen suorita. Tai valmistaudu suorittamaan vaihe 3. Siirry sinne, odota muut tässä asemaan. Siellä on, pitäisi olla jo nelosen. Saiko kakkonen? Niin. Mä otan sulle ammuksia. Ota siitä se reppu ja mä mieluummin jätän tähän näitä normilippaita. Otan nää normilippaat pois tästä mun kannasta. Mä saan kyllä nää kaikki lippaat. Mulla ei, mä otin ite mukaan siitä varalta, jos jolta loppuu, että mä jätän nyt ne kaikki tähän. Ykkönen. Kato tosta suoraan otin. Levitä vasemmalle. Levitä. SMF liity kolmosryhmään, se on sinne sinun lähelle jossakin. Miksu tue? En näe mistä mä ampun. Tuen. Kolmonen kymppi. Kolme. Ilmoituksia. Varas, siinä on vihollista heti narttiin siinä savun pohjoispuolella. Putsatkaa se vihollinen ja ottakaa se SMF ykkösestä teidän mukaan. Ja kerätkää sitä viholliselta PKPT sun muuta, jos löydät. Joo, nurkan takana. Tuliko se SMS? Se oli tossa mun kiven takana, se kuoli. Bummeri, mene pois vaan. Mä hoidan. Onhan se hengit. Vai menikö se vaan rektolle? Joo, kattokaa te sinne. Mä menen suojaamaan tote eteen. Odot. Onko on vahvat savut? Se on vihollisen BKM-paukkuja, että jos se arvahtuu reppuun. Niin, monen on kuullu. No, selvä homma. Mä rupeen johtamaan hetki pieni. Onks mä elämääriä? Niin, SMF piti ottaa mukaan, selvä. Ykkönen kymppi, SMF, kuuletko? Se kuulee. Tässä on nyt kolmosen ryhmänjohtaja Jontti tässä. No niin, minä oon tässä näin. Tarvitsä lääkintämiestä, Ode? Liity vaan meihin. Miksu, lääkintämies? Anna se PK samalla tuolle jollekin tuolle Jontin ryhmäläisille. Mulla on, ota sitten rinkki täältä ihmiseltä. Joo, KK-mies myös. Tarvitsi splintin ilmeisesti. Joo, toi jalka on ihan... Pulssikin kuuluu. Päästettekö te liikenteeseen? Tarkastetaan sun toi... Liity SMF punaisen. Verenpaine.
Tule tähän minun tyköön, lähetä joku. Tässä sulle vähän verta. PKP, niin yes. Nelonen kymppi. Ilmoituksi. Joo, teen tavan ottaa, muut joukkossa on kiinni. Joo, verta on tulossa sulle täällä vähän lisää. Täällä on kivääri, nyt pikaisesti okay. Kantoon tästä ja sitten mars sinne Nordtelliin. Oliks sä tuo, odottakaa sinne. Otaanko vaihdetaanko aset? Vaihdetaan vaan, tossa on kans AK tossa selän takana. Jontti, heti ryhmä liikkeelle, odota muut tässä viivalle kun pääset. Joo, se on homma. Ootteko te valmiita? Ode valmis. Joo. Tässä on kiikarit sit, jos joku tarvii. Joo. No hyvä, lähdetään Nord. Miksi sun tarvii lippaita? Mulla on lippaita. Tuu tähän koppiin. Tässä. Mulla on Boomeri. Ammuksia, miksi? Okei, okay, no mene boomerin mukana. Woody, onko valmista? Tää Miksu etsii nelonen, tarvii lääkintä. Joo. Tiputaks sä vähän lippaita, niin mä saan ees pari lipasta. Miks? Tarvitsen no. Lippaa. Joo, laita pari. Kymppi kakkonen. Mikäs tää meidän piiritys-suunnitelma nyt tarkalleen ottaa on? Kuulen, tulen. Miksu tänne? Tulossa. Kaikki on hyvin, me löydät. Silloin kun tarvitaan lääkintämiestä, niin pitäis kirkuen ja kärsien huutaa lääkintämies. Niin, Miksu mä heitän sulle niitä lippaita tähän maahan kanssa? Mä saan SMFltä niitä jo. Jos joku mulla tarvii lippaita, niin täältä saa. Onko sä splintin tarvetta? Odotan vielä, että saadaan se kolmonen siihen. Joo, tosiaan nelosryhmä kuulolla, eli seuraavaksi me lähdetään koko joukkojen voimme hyökkäämään tuonne Northeastiin compoundille. Katsottelee nimeä Irenko, ja me hyökätään ryhmityksessä vasemmalle. No niin, busa valmis. Kolmonen kymppi. Kiitos. Hyvä. Meillä on muuten kunnossa. Kuitti. Ettikää ne muut ryhmät siitä etualalta ja ryhmittykää niiden niiden mukaisesti oikeaan aseen. Niin, täältä tulee vielä tää nelonen teidän vasemman puolella. Saiko nelonen? Elikkä siis liikutaan tästä. Niin, kolmonen on siinä teidän edessänne siinä harjanteella jossakin. Menkää niiden vasemmalle puolelle ja sanokaa, kun ootte valmiit. Kuitti tällä. Onkin helppo tunnistaa, missä tää. 20. Edetkää kolme. Lamauttakaa se vihollinen, mikä siellä on. Mahdollistakaa se kolmosen. Miksu? Joo. Tuolla kaatui joku kaveri, käy katsoa puolikon. Mikä sulta? Osoitan häntä. Joo. No niin, joukkue taistellen eteenpäin, kun havaitset vihollista, niin lamauttakaa. Ja lääkintämies paikalla. Ei hyvää tänään. Se on kuollut. Sinne meni. Sinne meni jo.
tiedottaa, otetaan haltuun tämä kombardin vestipuoli, ulkopuoli kombardista. Älkää enää heittäkö granaatteja, kun... Joo, granaatit seis, granaatit seis. Kukas johti jo, mitä ryhmää Jontti johti? Se on kolmoseen yhteys. Kakkonen asemissa suojataan northeastiin siitä ulkomaan. Se on tässä ihan vieressä. Mä otin Jontin radion, mulla on Jontin radio. Mä tiiän sitten, kuka johtaa sitä Jontin ryhmää. Joo. Mitä Eastissä on? Vihollista Eastissä siinä pensaikossa. Jos sulla on käkkyä, okay. Niin nakka. Römiä eteenpäin, miksi? Römi. Kymppi kuulee. Eli nelonen tiedottaa northeastin rinteessä 100 metriä kompaanista vihollisen jiitetä. Kymppi levitti teidän oikealle puolelle, me yritetään katsoa. Menittekö te sinne sisään? Tai sinne, menittekö te sinne putsaamaan niitä lähelle? Ei, nelonen on tässä compoundin norttikulmassa. Vaikutetaan siihen northeastin vihollisen. Ollaan siis compoundin ulkopuolella. Haaris, selvitä se tilanne siellä tukikohan sisällä. Siellä oli tappioita. Tarviiko siellä lämääriä? Selvä. Minä käyn selvittää. Jos olet vielä elossa, niin selvitä myös mitä siellä tapahtuu. No sinne tarvitaan varmasti lämäri. Joo, nelonen kunnossa, vahvuus 3. Mä jätän 2 miestä tähän tuota nurkalle ulkopuolelle, meni itse selvittää sisällä. Miksu, näkyykö vihu? En nähnyt. Otin irti, meidän tarkkaan tarkastaa vahinkoja. Sen rauhalliseen tahtiin 3 laukausta, niin minun suunnassa on vihollista tässä lähellä. Pystytkö auttamaan? Joo, kuulen. Minä ja Miksu tullaan sinne päin. Minusta northeastin tässä puskassa joku ampuminen. Koitin. Pumpi lyhyessä kuulet. Nelonen kymppi. Joo, mun piti lähteä pelastamaan kymppiä, että toi puolen kombardia pitää käydä. Nelonen. Apukaa se siitä vitun puskasta nyt pois. Hämmätti se vaan seisoo tossa. Älä ammu, tulee risti tuli. Ei toi kuole toi kaveri. Mikä helvetti tässä on? En mä tiiä. Mä olin sen vieressä äsken, ammuin siihen sarjaan, eikä kuollu. Niin mäkin yritin ampua vaikka kuinka monta kertaa, mutta se ei kuollu. Sillä on lisää vihollista sillä. Lähetään käkriin. Siitä käkkyistä vasemmalle juoksi yksi kaveri äsken. Ilmoituksia radiossa.